tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta, niin sulla tulee olemaan todella hyvä tuuri 2 viikon ajan, mutta jos sä ignorat tän, sulla tulee olemaan huono tuuri koko loppuvuoden ajan. Älä siis ota riskiä, vaan tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. No niin, eli moro vaan kaikille, se on Hyge täällä ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tänään ollaan pelaamassa vähän solo-matseja ja mä tuun kertomaan kans teille tosta leva-keisistä enemmän. Tää on tosiaan mun viimeinen video liittyen levaan, mä tuun kertomaan teille tasan tarkkaan mitä tapahtuu, miksi leva piti taukoa ja mitä nyt tulee tapahtumaan, kun leva on tullut takaisin. Kattokaa ihmeessä tää video loppuun asti, niin että missä kaikki niitä juttuja, mitä mä tuun kertomaan tässä videossa. Ja niille, jotka haluaa päästä munkaa pelaamaan Fortnitea, niin ei tehdä tässä sen vaikeampaa. Te mitä vaan käyttää mun koodia Hoge Shopissa, eli tosiaan mette shoppiin kirjoittaa HOGE, klikkaatte akseptiin. Ja muistakaa myös tilata mun kanava ja tykätä videosta. Ja kommentoikaa totta kai kommentteihin, mikä teidän Fortnite tai Epic Games pelinimi on, koska muuta mä en voi teet lisää. Mut sen pidemmittä puheitta, ei höpistä enempää, vaan mennään suoraan tämän videon aiheen pariin. Niille, jotka ei vielä ole tajunnut, niin toi koodi tosiaan lähtee shopista 2 viikon välein itsestään pois. Eli jos te käytte laittaa sen koodin tänään, niin käykää aina silloin tällöin viimeistään 2 viikon välein katsomassa, että se koodi ei ole lähtenyt. Ja jos se on lähtenyt, niin käykää laittaa se takas totta kai. Mutta tosiaan, sen pidemmittä puheitta, siirrytään suoraan tähän leva-aiheeseen, minkä takia te varmaan tähän videoon klikkasitte. Eli tosiaan, tää tulee olemaan mun viimeinen video tästä leva-keisistä. Mä tosiaan halusin nyt valottaa teille vähän enemmän tätä juttua. Eli niin kuin mä oikein arvelinkin, niin leva ei missään vankilas ollut. Että toi vankilajuttu oli Gargen keksimä tai tekemä läppä. Et leva ei todellakaan missään vankilassa ollut. Ja moni teistä luulee, että leva olisi vankilassa vaagereiden takia. Ensinnäkin A, vaagereista ei voi joutua vankilaan. Ja B, tommosen lainsäädännön ylläpitäminen olisi ihan super vaikeeta. Ja leva ei kumminkaan ole noita vaagerijuttuja ikinä rikkonut. Eli tosiaan noi kaikki tubettajien vaagerit on 99% feikattuja. Eli ne ei mistään oikeasta rahasta pelaa, vaan se on vaan sen niinku videon nimen takia se rahamäärä tai rahasumma siinä. Koska mä en ainakaan ole nähnyt, että kukaan niistä ikinä maksaisi toisilleen niitä vaagerisummia. Joten en usko, että hirveän moni niistä oikealla rahalla kumminkaan sitten pelaa. Mutta leva siis piti pelkästään taukoa tässä. Piti olla siis tosiaan viikon mittainen tauko, mutta tää viikon mittainen tauko ylläri venähtikin kuukauden mittaiseksi tauoksi. Se on ihan ymmärrettävää, koska jos sä oot tehnyt todella kauan videoita ja sä päätät itsellesi, että okei, nyt mä haluan pitää vähän taukoa, mä haluan keskittyä itteeni, ottaa tämmösen pienen oman loman tähän väliin ja olla vaan niinku välittämättä videoista ja YouTubesta. Se tauko voikin helposti venähtää vähän pidemmäksi aikaa, jos onkin sitä mieltä, että tarvii vähän pidempää taukoa. Eli aluksi voi olla sitä mieltä, että okei, tää viikon tauko riittää mulle, mutta levalla se ei mennytkään niin, vaan se olikin kuukauden tauko. Mutta se on ihan hyvä, että pitää nyt semmosen pidemmän tauon, niin jaksaa taas tehdä videoita. Ja se on normaali mun mielestä, että kaikilla on silloin tällöin semmosia hermolomia ja semmosia taukoja, koska sit kun on pitänyt sen tauon, niin sit jaksaa taas paremmilla mielin ja positiivisella mielellä tehdä niitä videoita, tai mitä ikinä tekeekään. Mut joo, laittakaa muuten kommentteihin, että onko teillä alkanut hiihtoloma jo, milloin se alkaa teillä päin, koska täällä PK-seudulla se on mun mielestä alkanut kaikilla niinku tällä viikolla. Mut en oo sit ihan varma, että miten se menee muualla Suomessa. Että täällä se on tosiaan ainakin alkanut jo. No niin, meillä on ihan hyvät aseet ainakin tähän väliin. Mä en tosiaan tiedä yhtään, miten nämä matsit menee, kun mä oon niin aamu unen pöpperäs vieläkin. Että en tiedä yhtään, tuleeko nämä matsit sujumaan. Saa nähdä. Jossain täällä kyllä ampuu, mutta mä en niinku tiedä missä. Tää on vähän sus nyttä. Elikkä mä kuulin, että ne olisi ampunut täällä. Mutta en oo ihan varma. Mitä toi äijä tekee? Ysi viis siihen. Mitä tää äijä tekee? Okei, me saatiin se siitä. Meillä jäi ihan super vähän helttiä. Meillä jäi 5 helttiä. Mitä ihmettä. Mä meinasin oikeasti hävitä tälle äijälle aika nololla tavalla, mutta onneksi ei kumminkaan hävitty. Saatiin se siitä vedetty. Siis mä vedin ekaa kertaa elämässäni enemmän kuin 20 damagea tällä vitsin ärsyttävällä aseella, joka on tosiaan tää harmaa striker-haulikko. Siis mä en tykkää tästä. Mulla on tähän väliin mielipide, mistä mä oon aika varma, että moni teistä on samaa mieltä. Elikkä ton OG-pumpuun pitäisi tulla takas tähän peliin. Musta ainakin tuntuu siltä, että tää meidän nykyinen striker-haulikko on vaan niinku semmonen surkeampi versio tosta OG-pumpusta. Et mä en tiedä, että miksi ne otte se OG-pumpu pois tästä pelistä. Noniin, saatiin se siitä, se tosiaan tappoi ton toisen tyypin, jonka mä yritin tappaa aikaisemmin, mutta saatiin tosiaan toi tosta tapettua. Se antaa meille tosta Spider-Manit, kyllä kiitos, otetaan noi tosta. Pidetään nämä isot sieltä mukana nyt ainakin tällä kertaa. Täällä joku uusi äijä tulas haastamaan vissiin. Katsotaan, että lähtisikö tääkin tästä.
Okei, toi tippu falliin. Mitä ihmettä? Mitä nää tyypit tekee? Missä lobbys mä oikein oon? Hetkinen, missä lobbys mä niinku oon tällä hetkellä? Ja tolla on autoshotkan. Mä otan kyllä ton, koska toi on lege autoshotkan. Siis, mulla on kyllä jossain ihan ihme lobbys. Siis nää äijät on niinku... Musta tuntuu, että mä jouduin mun äskeisten matsien takia, mitä mä en kuvannu. Äskeisissä matseissa mut tuhottiin ihan kunnolla. Mut nyt mä oon yhtäkkiä tämmöses bottilobbys. Mitä ihmettä? No, ei kai tässä sit mitään. En valitakaan, mutta kyllä mä mieluummin menisin semmoseen lobbyin, missä on vähän haastetta, koska se on hauskempaa. Kumminkin siinä oppii itsekin pelaa paremmin, ainakin yleensä. Mä huomaan, että mun aimi on todella ruosteessa tällä hetkellä, koska mä en oo niinku yhtään lämmitellyt tänään. Enkä oo myöskään tehnyt kreatiivea tai mitään. Mä en yleensäkään kreatiivea tai tämmösiä hirveästi pelaa. Mä tykkään niinku vaan mennä suoraan matsiin. Mä en jotenkin ite oo ikinä mennyt siihen mukaan siihen, että ennen matseja mä meen kreatiivea lämmittelee. Välillä mä saatan tehdä sitä, mutta yleensä mä en tiedä, että onko se laiskuutta, onko se vaan sitä, että mua ei niinku oikeastaan hirveästi kiinnosta. Mä oon niinku aina pelannut vaan silleen, että mä meen vaan matsiin ja jos se matsi sujuu, niin sit se sujuu. Jos se ei sujuu, niin sit se ei suju. Joka puolella vihuja. Okei, nää on kyllä oikeesti jotain ihan botteja. Mikä tää matsi on, missä me ollaan? Mitä ihmettä? Tää on joku outo matsi oikeesti kyllä. Mikä tää matsi on? Siis me ollaan oikeesti jossain ihan super botti matsissa. Mitä tää on? Hetkinen. Mikä tää matsi oikein on? Siis tekin näette varmaan sen, että me ollaan jossain ihan botti matsissa. Mä en kyllä ota tuota kunnarin mytikkiä. Mä otan mieluummin tään. Mä tykkään tästä enemmän. Joku saattaa olla silleen, että mitä ihmettä sä oikein teet? Mut mä pelaan tälleen. Mä pelaan tälleen tän matsi. Mä en tiedä, että tykkääks moni teistä mieluummin ottaa Gunnarin mytikin vai ottaaks mä mieluummin Lege SMG vai Lege ton Machine Pistolin. Laittakaa kommentteihin, miten te yleensä tykkäätte tehdä. Mä en hirveen usein tykkää pelaa tuolla Gunnar SMG. Se on tosi hyvä niinku puskemaan bokseihin ja silleen, mutta mä en yleensä oo niin aggressiivinen pelaaja, että mä tykkään niinku V-kiä jottakin bokseihin. Mä en oo niin taitava pelaaja, ehkä se selittyy sillä. 8 tyyppiä kumminkin jäljellä. Meillä on todella hyvät matskut, meillä on niinku melkein max matskut täällä. Missäköhän se täällä menee? Jossain tää se glide sillä spiderilla. Tossa. Miksei noin rakentaja? Mä kyllä oikeasti soft-aimasin toi äijä. Ei oo siis mitään soft-aimia, mut siis mä kyllä laaserasin ton ja ihan huolella. Mitä ihmettä? Tuolla äijällä ei ollut niinku chanssiikään tossa. Ja lähetään mähistelee tällä loadoutilla. Missäköhän vihuja on? Vihuja on enää 4 kappaletta jäljellä. 4 KPL vihuja täällä. Siinä on yksi. Siis okei, me ollaan jossain ihan bottilobbis oikeesti. Ja täällä on chili-tsuggeja, mitä ihmettä? Joo, mä otan kyllä noin mukaan. Kiitti, broidi. Otan ilon mielin noin mukaan tosiaan. Otetaan toi alas tosta. Okei, siellä on ainakin yksi. Siis me ollaan jossain ihan ihme bottilobbis. Näettekö te nää vihut? Mä en todellakaan oo ylpeä siitä, että mä oon tämmöisessä lobbyissa, mutta mä en tiedä, mitä mä jouduin tämmöiseen lobbyyn. Musta tuntuu, että se on niitten kahden äskeisen häviön takia, koska mä hävisin niinku ihan suoraan melkein landissa 2 matsia äsken. Ja nyt mä oon yhtäkkiä tämmöisessä lobbyssa. Okei. Ai se on siinä. Mitä ihmettä? Missä vaiheessa on tohon mennyt? Äijä, sä oot nyt Stormissa. Siis me ollaan oikeesti tän pelin ekaa hönöpelaajaa vastaan pitkään aikaan. Mitä ihmettä? Siis tää äijä on legit hönö. Musta tuntuu, että se kuolee vielä Stormiin oikeesti. Joo, siihen tuli GG. Me oltiin Chapter 3 Season 1 ensimmäistä hönöä vastaan pitkään aikaa. Ja tosiaan saatiin Victory Crowni siitä, saatiin voitto. Ei ollut todellakaan mikään tyylikäs voitto. Mäkin pelasin tuon todella hitaasti. Ihan vaan sen takia mahdollisesti spektaa, että mitä se oikein tekee. Mut tosiaan, saatiin voitto siitä. Kerron teille, mitä Levalle kuuluu ja mitä Leva on tehnyt tässä. Ja Leva on tosiaan nyt siis tullut vihdoin ja viimein takaisin. Ja tosiaan, laittakaa ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos myös te haluatte voittaa teidän seuraavan Chapter 3 Season 1 matsin. Muistakaa laittaa koodi HogeShoppiin, jos sieltä päästä pelaamaan mun kanssa. Jos te katsotte video ihan loppuun asti, niin nyt kommentteihin, mikä on teidän lemppari Fortnite skini. Ja tosiaan, ruudulla näkyy nyt 2 videoa, klikatkaa jompaa kumpaan näistä, niin päästä katsoa lisää videoita multa. Me nähdään niiden videoiden parissa, mutta tähän väliin se olisi mun elkä Högen puolesta, morjes!